Star Wars jatkuu piakkoin, hän sanoi. Piakkoin äsin 2 kuukautta myöhemmin, ainakin YouTuben mukaan. Morjesta kaikki, tervetuloa takaisin John Calkestiksen Star Wars-saappaisiin, ja me lähdetään nytten pidemmitten löpinöitteni tsekkaamaan, että mitä se Dagani nyt oikein puuhaa siellä observatoriolla, missä me se joskus kauan aikaa sitten nähtiinkin. Joo, hei, sori. Tuossa välissä tuli tommonen peli kuin Final Fantasy, joka on ollut ihan pirun hyvä. Ja mitä kuulumisiin tulee, niin jos ette nyt ole kattonut sitä Final Fantasy läpipeluuta, niin mitähän kaikkea tässä välissä nyt oikein on tapahtunut? Toivottavasti teillä menee hyvin. Kevättä on kovasti rinnassa. Nyt on 9. huhtikuuta. Ulkona paistaa aurinko ihan viimeistä päivää. Lumi oikeasti sulaa silmissä. Eron tyyli melkein näkee jo niin kuin aamu vs. iltapäivät. Hei, toi lumikasatosta on hävinnyt. Kuiva asfaltti ja se, niin kuin ihan kaikkialla. Mulla on aina niin pirteä fiilis näihin aikoihin, kun tietää, että sieltä se kesä vihdoin ja viimein tulee. Me voitais varmaan vaan oikeasta tonne, mutta tässä on tää rumor, Investigate the Abandoned Shack. Mun mielestä mä olen käynyt tuolla joskus aikaisemmin, mutta sieltä menee ziplani tonne ylös, niin jos vaikka poiketaan sen ohi ja katsotaan, mitä se nytte. Mä sanoin kyllä pidemmittä läpi näytte. Näh, ei mennä. Oikeastaan täältä. Mut joo, sen lisäksi, mitäs muuta, mitäs meikäläiselle kuuluu? Mä oon onnistunut korjailemaan mun unirytmiä tosi hyvin. No, mitäs? Sä oikein kerjäät keskustelua. You okay? The beast here gets spooked when something's wrong. Don't know what it is, but I've learned to trust him. You headed up the mountain? Looks like it. I don't know if that's mad or brave or both. But you watch yourselves up there, you hear? No hei, jos mä oon se hullu, niin tää robotti tässä mun olkapäällä on se rohkee. Okei, kiitti vinkistä. Toi varmaan meinaa sitä, että tyyli vihollisia on respawnannut, tai niitä on tullut jopa uusia, että ne on respawnannut, tietenkin on, mutta niitä on saattanut tulla uusi. No, miksi kaikki prospektorit haluaa yhtäkkiä jutella mulle? Joo, kieltämättä, mä oon ollut poissa pitkän aikaa. Raiders, no, näytänkö mä Raiderit? Kävellä ohi. Sä halusit jutella. You must be crazy to go up there, but I don't know much. The folly was already deadly to most folk even before the Empire set up shop. You should turn back. Niin mut hetkinen, viimeksi kun me käytiin täällä, niin kyllähän täällä oli Imperiumin sotilaita myöskin, eiks vaan? Kyllä täällä mun mielestä oli noita stormtroopereita, ei meinasin sanoa klooneja, mutta kloonejahan ne ei oo. Joo, niin mitä, unirytmi on onnistunut korjailemaan, siitä itseasiassa hei kyllä, mä itseasiassa muistan, joo, mä puhuttiinkin siitä joskus. No en mainosta sitä sitten sen enempää, vaikka onhan se hiivatin hieno juttu, suosittelen kaikille. Mä myöskin alkanut nyt töiden jälkeen kuntoilemaan, pidän aina semmoisen lyhyen kuntosetin useamman kerran viikossa. Se tuntuu, että se alkaa tuottaa ainakin jaksamisen puolesta tuloksia. Hiivatin hyvä juttu. Mä pelasin läpi sen Control-pelin, en vain pelannut läpi, mä myöskin platinoin sen. Se osoittautui niin saatanan helvetin hyväksi. Mä en vielä ole hommannut sitä Alan Wake 2, mistä mä oon puhunut, mutta hei, very, very soon. Vaikka se kontrolli on nyt pelattu jo ja poistettu ja silleen, niin se silti tunkeutuu mulla mieleen välillä, koska se vaan oli todella mieleenpainuva peli. Mä haluan lisää sitä semmoista tunnelmaa, mitä Remedy nykyään pystyy tekemään. Okei, meditoidaan tässä. Pitää lähteä ihan just pistää taas porukkaa halki poikki ja pino. Kuinka kohan helvetin ruosteissa mä oikein on? No, itse asiassa siitä tuli vielä meille mieleen se, että mä ja Jere ollaan nyt aloitettu kuvaamaan Sekiroa tuonne Kaljakamut-kanavalle. Sitä ei ole julkaistu vielä, mutta siitä on jo muutaman osan verran tavaraa ja seuraavana viikonloppuna sitä tulee myöskin lisää. Ainakin siis kuvataan siis lisää. En vielä tiedä, milloin aletaan julkaisee sitä, mutta jos olette katsonut niitä meidän Dark Souls ja Bloodborne ja näitä läpipeluita, niin samanlaista meininkiä luvassa. Tuosta noin kahvit huiviin, ja kuulumiset tais kyllä olla siinä. No, okei, okay, let's go, katsotaas. No itse asiassa mä pelasin myöskin Stellar Bladea. Oh. Ei, kun te ootte sen kilven takana. Ootko ihan varma? Okei, okay, ehkä me voidaan sanoa, että me oltiin armollisia, ne ei todellakaan edes ehtinyt älyämään, mitä tapahtui. Okei, mikäs nyt Slice? Hetkinen, voitko sä kontrolloida tuommoista robottia? Ainakin siinä on tuommoisen robotin kuva. Nice! Hyvä. Mä itse asiassa taisin miettiäkin joskus, että minkä takia me ei voitu kontrolloida tuommoista isoa bottia. Ja nyt saman tien tulee chanssi harjoitella.
Tämä peli on myöskin selvästi päivittynyt lisää. Tämä on 60 fps, mutta tämä näyttää paremmalta kuin tämä on koskaan näyttänyt. Tämä on jotenkin tosi sharpin näköi tällä hetkellä. Älyttömän hyvä juttu. Tai sit mä vaan tottunut Final Fantasyssa siihen sen suttusuuteen. Niin siisti peli kuin se onkin, niin valitettavasti sen 60 fps mone on tosi tosi blurri. Mutta sen pelin pelaaminen 30 fps on sen... se tuntuu sen verta väärältä, että en oo siinä ryhtynyt siihen. Niin kuin tässä ainakin annettiin chanssi sille. Hyvä, noni. Pitää hankkiutua tästä jätkästä ero. Näin, okei, noni. Oliko tällä robotilla äsken ase, näinkö mä oikein? Ei, kyllä se on ihan tämmönen. Se haluaa kovasti vaan halia. Okei, mitenkäs mä nyt, mitenkäs? Näin, joo, okei, elikkä R1 ja ympyrä? Ei. Eikö toi oli se ilmaannosto? Toi on, että mä pistetään se alas. Ai, oh, sillä on pistooli. Okei, mä en oo hullu. Asian tulee erillinen merkki. Oh. Mä löydän sanoja tänään. Mä olen melkein sanaton, että mä sain itteni pelaamaan tätä taas. Onhan tää jatkuvasti ollut mulle mielessä, että hei, pitäisi jatkaa niitä John Star Warsin seikkailuja, mutta toi Final Fantasy oikeasti ollut niin älyttömän hauska peli pelata, että mä oon vaan halunnut priorisoida sitä. Myöskin siksi, koska 4 mun kavereista hommas sen ja pelas sen läpi ensimmäisen parin viikon aikana, ja nyt ne raukkaparat joutuu varomaan, mitä ne sanoo mun ympärillä, kun ei halua spoilata mulle mitään. No niin, ahaa, kato, ehdin! Niin, hei, mä olin puhumassa Stellar Bladeista. Jotkut teistä varmaan tunnistikin nimen, jotkut ei. Vähän aikaa sitten julkaistiin siis demo. Tämmöselle Sonyn First Party... lisää peijareita! Ai, ei hyvä. Okei, mitä sitä peliä pelattiin? Hei, mulla on väärä stanssi. Näin. Oh, kolmio oli tommonen wide slice, mutta kun se kestää vuosi, että tää Cal saa sen ilmoille. Fuck you! Niin, minkä takia mä olin puhumassa Sekirosta ja Stellar Bladeista? Onks nää niitten munia? Hetkinen, muniiks noi torakat tällaisia? No ei kaidu sentään. Shiver Pete's hunting small packs, but nest in mass, performing intricate mating rituals that shudderingly involve their sharpened forceps. Joo, mä en välttämättä halua tietää, mitenkä ton näköiset otukset parittelee. Liian tehokkaasti tosin, kun niitä on noin paljon. Oh my god, mä en edes aio kokeilla tota. Niin, mä olin varmaan sen takia aloin puhumaan Sekirosta, koska tämä peli mun mielestä tietyllä tavalla muistuttaa Sekiroa. Justissa tää, mitenkä tässä parryillä on tämmönen Metroidvania-mainen maailma sun muuta. Niin myöskin nyt, mä näytän tästä tämän kuvan. Se on tämä, Stellar Blade. Hyvin niermäinen peli, sulla on pikkuinen robotti mukana, sitten sä seikkailet semmoisella miekkailevalla naisella, millä on poikkeuksellisen hyvin mallinnettu takapuoli maan raunioissa ja yrität estää niinku ihmiskuntaa täysin tuhoutumasta. Toi vaan huutaa nieriä toi koko konsepti. Mutta kun mä pelasin sitä, niin mä yllätyin, että se myöskin on silleen semi-souls-like. Siinä on silleen varovaisesti otettu vähän soulsista noita piirteitä. Lähinnä se, mitenkä viholliset respawnaa, mitenkä se maailma on luotu shortcutteina ja muine. Oh, materiaali. Okei. Okay. Anyway, mä pelasin tuon demon. Se kestää siis jonkun, mitä, max tunnin ehkä, jos pelaat niinku hitaasti. Silleen varovasti tutkit kaikki paikat. Niin on kyllä myyty. Siis se oli todella hauska pelata. Joo, pelihän on täynnä siis silmänruokaa, että se on ainakin se, millä sitä markkinoidaan, mutta se myöskin siis oli siltä menulta ja meiningiltä. Se alkoi muistuttaa pikkasen jotain Metal Gear Risingia jopa. Ihan vaan se, että sitten kun se toiminta oikein hyppää niin kuin vauhtiin siinä, niin se menee ja kovaa. Niin kuin multa menee henki. Oho. No. Hyvä, kun tulit paikalle. Mitäs siellä tapahtuu? Tuuks säkin tänne alas? Tuu nyt. Sinne meni. Tää ei oo koskaan pyörinyt näin hyvin tää peli. Ei edes 60 fps tilassa. Valitsinko mä nyt parhaan mahdollisen ajan alkaa pelaamaan tätä uudestaan? Tää pyörii nyt niin hyvin. Ja ei näytä aivan roskalle. Se varmaan johtuu siitä, että Final Fantasy 7 Rebirth käyttää tota Unreal Engine.
Mutta siinä, jotta sä saat sen 60 fps, se on todella suttusen näköinen peli, niin kuin ison osan ajasta. Ei missään nimessä siis ruma, mutta jos sä pysähdyt katsomaan sitä, niin se näyttää vähän samalta kuin miltä tää peli näytti julkaisussa. Tää on vaan nyt paljon paremman näkö. Tai sit, niin kuin sanoin, mä oon vaan tottunut siihen, miltä se näyttää, ja nyt tää on tosi impressi. Okei, mä nyt ehkä toistin itteeni jo pari kertaa. Ei aleta ottamaan esimerkkejä lempäällä laudaa turista, vaan koetetaan vaan jatkaa meidän matkaa, niin päästäänkin joskus johonkin. Ehkä me löydetään tämän peliin pääjuoni vielä jostain. Mitä BD selittää? Mitä sä näet? Ah, tää. Se on seinä. Se on sininen. Not much to look at. Aa. Tuleeks yksi teistä? Hei hei. Te ootte vähän niinku dodoja, te ette osaa lentää. Vielä huonommin ilman päätä. Toi näyttää siltä, että se olisi jotain. Eiku hetkinen, tästähän mä... Eiku joo, tästä me tultiin. Tuolta me tultiin, okei. Okay. Onks mitään syytä käydä tuolla? Näyttääks tää kartta mitään? Tai... Kato, tossa on joku taso. Toi tossa. Mut ei se kyllä näytä siltä, että siihen voisi mennä. Ei yritetä. Ei Dagan kuitenkaan siellä. Mieti, kun se olisi jossain puskassa vaan piilos. Ai hitto, kun nyt olisi toi Dual Blade Saberi. Pystyis vaan saman tien tuhoa ton torjuvalla kaikki ne. Tuu vielä vähän! Noin! Piu! Piu! Tohon mä en kyllästy ikinä. Tiettyjä asioita mulla onkin ollut yllättävän ikävä tästä pelistä. Ei tää mitään taistelu tuntuu. Oliko se aina näin hyvää? Ai tää, okei, toi on huono idea. Ai, mene pois, noin. Ai, ötökkä. Alright, get in here, you bitch. Jumalan kautta näitä on paljon täällä. Aikaisemmin näitä oli yksi tai kaksi jossain puskassa ovelasti piilossa, mutta nyt niitä on ihan joka saamarin kiven alla ja myöskin niiden kivien päällä. Näillä on todellakin ollut vimosen päälle orgiat täällä, kun näitä on näin älyttömän paljon. Wow! Oh, wow, hetkinen, mulla aurinko häikäsee tohon ruutu. Mä mietin, että mitä hittoa oli, oliko siellä luolan sisällä jotain, mutta eipä ollutkaan. Aurinko trollas mua. Niin no, ulkona on siis aivan loistava sää tällä hetkellä, niin totta kai mä sitten mietin, että hei, vois alkaa varmaan suorittaa näitä laiminlöytyjä velvollisuuksia. Laiminlyötyjä, ei laiminlöytöjä. Ja mikä ikinä toi on? Mitä ikinä noi on? Ootteks te vihasia? Joo, te ootte ihan saletisti vihasia. Onks mun pakko? Hetkinen, itse asiassa me taidettiin joskus tapella tuolla siinä vasta. Ai saamari, ei nyt! Okei, ootas. Mitä täällä on? Fuck you! Okei, siellä ei oo mitään, loistava. Haluanko mä välttämättä alkaa isottelee näille? Ai helvetti! Voit sä ottaa tän? Hell yeah, prioriittia, mahtavaa. Voiko sillä tappaa nuo viholliset? No ei varmaan. Sanokaa nyt, että noista saa jonkun epic lootin tai jotain, jos se tappaa. Ehkä joskus. New Game Plusassa sitten. Imperiumi pelkää raidereit. Niitä on paljon enemmän. Tosin tietenkin tää on raidereiden koti, ne tietää miten olla täällä. Visibility is pretty bad. Gotta push through. Daganillahan tosin ei ole mitään tekemistä imperiaaleiden kanssa. Se oli enemmänkin raiderien puolella, koska Reivis oli raidereiden johtaja. Ja Reivis oli niinku elämän velassa vai miten se pitäisi sanoa. Niin tolleen Daganille.
Mulla tämmösiä me ollaan nähty ennenkin. Voidaanko me nyt tehdä näille jotain? You don't have anything for it, do you? Aha. No kätevä. Ja sit takas täällä. No, tuolla meillä sentään on lepopaikka. Ei itse asiassa tästä ei olisi kovin pitkä matka mennä kokeilemaan niitä kahta köntystä, jos haluaa. Kehtaisko, pitäisikö, uskaltaisko? Always, Cal. Always. Kai me pidetään meidän single ja blaster. Vaikka se välillä olisi kiva se... Ja hetkinen, arvaa mitä, koska tää nyt tuntuu jotenkin pyörivän niin paljon paremmin, niin pitäisiköhän meidän kokeilla sitä dual blade stance? Tai double blade, sorry, dual wield on tää, tää on double blade. Koska täällä nyt näyttää olevan noita Gatling Gun Troopereita sen verta, niin toi on niitä vastaan tosi hyvä. Se tuhoaa sen niiden kilven sillä, kun se torjuu kaikki niistä takas. Nyt vielä rest. Noin. Ah, tässä on workbench. Ei me tarvita sitä nyt. Don't think I can call the lift from here. Button no work! Kumpi on oikea suunta? Meidän pitäisi tehdä tosi kauan kyykkyä, että me voitaisiin hypätä tonne. Is that an Imperial shuttle? Don't know why they were flying in such poor conditions. Wanna check it out? No kyllähän se on vähän kutsuva. Doing all right, BD. Ah, hetkinen, BD:lle pystyy puhumaan, jos painaa pohjaa. Ah, enpä tiennytkään. Eihän näillä kiikareilla mitään näe. Jos ei se ole erikseen highlight. Mitäs siellä? Kato. Okei. Okay. Wow. Spooki tolleen tulta vasten nähden. No me selvästikin saadaan kohta jotakin, mikä antaa piidin tehdä noille sähiseville sähköhärdelleille jotain. Mikä meinaa, että meillä olisi taas syytä palata ties kuinka helvetin pitkän matkan päähän. Ihan vaan katsomaan, että mitä jossakin muualla on ollut. Näiden kanssa piti olla tosi varovainen. Lyö saman tien, kun ne tulee kohti. Muuten ei pistää. Tulee pibi. Au! Mä sanoin pistää! En tykkää. Must have been thriving here once. Now it's a ghost town. Keep your sensors running, BD. I don't trust this place. More than 50,000 people used to live here. Now it's a ghost town. Onko se 60,000 vai paljon se Captain McMillan sanoi? 40,000? No, tuli mieleen se All Gilead Up-tehtävä Call of Duty 4. Teettekö Call of Duty Modern Warfare 3, tää uusi Modern Warfare 3, niin mulla katkes siihen pitkä striikki siitä, että mä oon ostanut niin kaikki Call of Duty-pelit, kun ne tulee. Ihan vaan se, kun osoittautui, että se oli oikeasti niinku DLCn verran peliä ihan täytenä hintana. Ja vielä vuosi MV2 jälkeen, joka mun mielestä oli tosi hyvä. Se oli vaan jotenkin, siis tuntui melkein loukkaavalta. Joo, Call of Dutysta on aina puhuttu silleen, että joo, no näin, se on aina sama peli joka vuosi. Niinku, ei oo. Se ei ole ollut sama peli. Siinä on ollut hyvin paljon samoja piirteitä, mutta niissä on ollut niinku vähintäänkin eri teema tai vastaava. Joo, en halua liikaa alkaa puolustella Call of Dutyä. Se ei edusta nykyisen peliteollisuuden parhaimmistoa missään nimessä. Mutta se MV3, niinku legit, niinku ihan oikeasti on niin super samanlainen MV2 kanssa, että siis en lähtenyt siihen. Jos se tulee jossain vaiheessa 20 vastaan, niin ehkä mä sitten tsekkaan. Mutta kun ne, siitähän tuli, niinku kävi selväksi, että ne ihan oikeasti siis alun perin suunnitteli vaan lisäosaa, mutta päätti julkaista sen koko pelinä. Ja sitten ne teki siihen tarinaan sen, että ne otti vaan niinku isoja moninpelikenttiä, tyyli Warzoneista tai jotain. Ja teki niistä sellaisia, nämä tehtävät on tämmöisiä, että sä voit lähestyä näitä miten sä haluat. Eli se on vaan yksi iso avoin juttu, missä on jotain tosi simppeleitä objektiveja. Mä haluaisin silti kokeilla sitä, mutta kun se on ollut niin suolaisen hintainen, niin en oo vaan lähtenyt siihen. Jos siellä kuka osaa antaa mielipidettä, tai ehkä jopa puolustella sitten millainen se MV3 kampanja on, niin kertokaa ihmeessä. Mä mielelläni kuuntelen niinku eri mielipiteitä siitä.
Tällä hetkellä mä oon vaan todella pessimistinen sit. Vaikka ehdottomasti mä haluaisin nähdä, miten se tarina päättyy. Siis totta kai haluaisin nähdä Makarovit ja kaikki. Mutta vaikka niistä kampanjoista mä oon digannut, niin se MV3-kampanja ei kuulosta 70 värtiltä. Hetkinen, onks täälläkin? Au, oh, hei, nää on näitä miinoja! Fuck you! Okei. Okay. Mitä tossa? Prioriitti? Nice. Juu, ei sinne. No itse asiassa me saatiin ihan uudenlainen ympäristö nyt, mikä on hyvä. Mä pelkäsin, että me oltais oikeesti hypitty ne ihan kaikki samat kielekkeet uudestaan, mutta ei sentään. Just tää, että hei, mene takaisin sinne jonnekin Santari Krimestaan, niin okei, ehkä mä oletin vaan väärin, ehkä me ei ollakaan oltu just tässä paikassa. Se vaan kuulosti, että se olisi ollut sama paikka. Lokaatioita tässä ei ole ollut montaa, mutta ne on ainakin ollut tosi isoja. Oh, toi on kans tosi iso. Moro, miten menee? Aha. Ja ohi. Hop! Just that. Oh! Au! Opettele olemaan! Oh, ai, erittäin huono ajatus. Käyt oikein. Kolmiolla et voi aiheuttaa telotusta. Se on nyt testattu, jota teidän ei tarvitse. Olis tässä sen päivällinen? Miten paljon tuossa maistuu muovi, kun sillä on toi panssari päällä? Tuli tässä itse asiassa katsottua vähän aikaa sitten parin kaverin kanssa noita Star Wars-leffoja. Erityisesti tuli katsottua tää Star Wars Episode 4. Mä en ole nähnyt sitä siis pitkään aikaa. Ainakin mä katsoin itseasiassa puolet siitä, sen jälkeen mun piti lähteä firman tonne bileisiin. Sen jälkeen, siis firman bileisiin, mun firma, Mikko Oy. Ei, siis työpaikan tämmösiä illan virkistäjäisiin, mikä pitäisi sanoa. Ja myöhemmin sitten me tsekattiin toi Episode 5. Se oli cool. Se katsottiin kokonaan. Mä missasin sen kutosen sitten, mutta ne sitten jatkoi tätä projektia aina tuonne episode 9 asti. Ja episode 9 mä en ollut koskaan nähnytkään. Mä oon nähnyt episode 7 ja 8. Ja ne on viihdyttäviä leffoja, joo. Mutta aina kun mä mietin Star Warsia, mä en mieti niitä. Ne on vähän sellaisia ne leffat, mutta toi episode 9 on semmonen, että niinku, siinähän oikeesti piti vaan niinku sammuttaa aivot, kun sitä katso. Se vaan tuntuu typerältä leffalt. Siis se, jos sitä pysähtyy vähänkään ajattelemaan, niin ei se enää ollut oikeastaan edes niinku hauskaa. Et sitä ei, en mä sitä muistele mitenkään lämmöllä. On siinä hyvää mättöä. Mutta eipä siinä muuta. Mä jotenkin voin, niinku mä en oo mikään Star Wars snobi koskaan ollutkaan, kun nice. Lot of security, huh? Niin kuin olette varmasti huomannut, mä en ole niin perillä tästä niin kuin deepimmästä loresta niin kuin oikeastaan melkein mistään, mikä on niin kuin näiden leffojen ulkopuolella. Mä dikkasin sikana Knights of the Old Republicista kyllä. Ja tietenkin näistä, nää on ollut ihan jees. Mutta mä en ole semmonen kunnon Star Wars-tietäjä. Mutta jopa mun mielestä se episode 9, niin siinä oli jotain siis niin, niin saatanan pahasti vielä. En mene nyt sen syvemmälle siihen, koska you know, spoilereita ja sille. Mut sitä mieltä mä oon. Kyllä se parin kaljan kanssa voisi ehkä uudestaan katsoa joskus. Mutta ei mulla ole semmonen hinku, että ei hitto, mun pitää näyttää tai jollekin. Jonkun on pakko nähdä tää.
Tavallaan jos mä kuulen, että joku ei ole nähnyt Star Warsia, niin mä aina sille, että miten niin et oo? Mutta kyllä mä tässä vaiheessa uskon, että se on lähinnä se, että kantsi ainakin nähdä ne alkuperäiset. Ykkönen, kakkonen, kolmonen mä katoin pienenä uudestaan, mutta musta tuntuu, että ne on ikääntynyt kuin piimä, ei erityisen hyvin. Niin kuin piimä, tiedätkö, kuumassa auringossa. Tulee aina mieleen sellainen läppäkohta, missä toi Dooku lentää sillä sen kiiturilla. Onko se niinku Tatuinen halki vai millä planeetalla se on? Se näyttää joltain shitpostilta nykyään, siis kun se CG on vaan ikääntynyt niin huonosti. Otas nyt hetki, mä ikäännyn huonosti. Minne mun pitää mennä? Kertaa takas. Otas nyt. Jos mä en pääse tuolta. Tuolla on joku silta, sillan kaltainen. Ai kun niin, tänne. Mä en mennyt tänne asti jo. Seems we gotta climb the rest of the way. No se nyt ei ole mitenkään uutta. Onneksi on käsivoimat kohdalla. Yhdet hengää tuon liekkien keskellä vieläkin. On se kiva, että ne on noin maltillisia. Ja siitä sitten. Oikureitti! Ehkä joo, ei vihollisia matkalla. Parempi vaan pitää kiinni ihan vitu hyvin. No niin, mitäs sitten? Toimi, onko se niinku jollain jousella? Jos mä hyppään tohon nyt ennen linkouksen, mutta tohon niinku seinä? Ei? Okei. Parkour Pro. Miksei Titanfall 3 voi tapahtua? Ois niin hyvä. Titanfall 2 on oikeesti niin älyttömän hyvä peli. Etenkin siis sen single playeri. My god. Okei, miksi mä halusin tänne? Maybe we should take up prospecting, huh, BD? Joo, voidaan itsekin sitten majoittua jonnekin ruosteiseen majaan jossain vuorella ja vaan odottaa joka päivä, että joku ilmestyy sinne pihalle ja sitten olla sillä, että hei, sinä, minne sä meet? Aijaa, okei, mä seison tässä, mä jään tänne. Eihän ne muuta tee. Nyt itse asiassa just älysin, että... Joo, okei, tossa on vaan niinku... Toi näyttää, että siinä olisi niinku kaksi jotkut ovea, mutta kai se vaan meinaa, merkkaa niinku reittiä, että hei, tästä pääsee tänne. Ei tossa niinku ole mitään porttia tai siltaa tai mitä avata. Mä äsken osoitin tota ruutua, by the way, sormella, niin ihan niinku te näkisitte, mitä mä meinaan. Sup, boys! Birch Trooper. Oh, shit. Joku nukahti ratti? Olisiko se mitään niin yksinkertaista? Okei, meillä on yksi kapteeni, kolme normisotilasta. Eikö venä, onko toi pilotti, meillä on ase? Sitten meillä on tommonen Big Chungus-robotti, millä on joku patukka kädessä ja sitten meillä on... Jesus. Haisee ongelmilta! Sentään pari näistä ongelmista on ratkaistavissa saman tien. Ampuuks toi just oman? Aika tyly. Jesus, kestävä kaveri. Okei. Okay. Jos me saatais tää meidän kaveriksi. Mä painoin alaspäin. Mä voi olla, että mä hipasin neljota sit samaan aikaan. Ai juman kekka, nää on loistavia. Niinku ihan siis parasta eliittiä nää sotilaat. Kuka se oli? Kuka sen tappo? Saat ylennyksen! Ei, kuka sen granaatin heitti? Kuka heitti granaatin? Ehkä se kompastui noihin liekkeihin ja kuoli. Hitto vie mikä murhe näytelmä. Okei, tohon ei voi koskea vielä. Kohta varmaan voi. Ehkä me löydetään tosta alluksesta jotakin, mitä BD voi käyttää. Ah, sopiva kolo. Okei. Tää ei vaikuta ihan turvallisimmalta paikalta olla.